Moi, mä olen Jevgeni Sinelnikov. Mä tulin Suomeen vuonna 2010 ensimmäisen kerran asumaan vakituisesti. Viime kuluneen vuoden aikana Ukrainassa oli tosi levotonta ja yli 5000 ihmistä on saanut surmansa. Ja en voinut seurata tätä kärjistynyttä tilannetta ihan sivulta, sen takia olen tehnyt päätöksen lähteä Ukrainaan tekemään vapaaehtoistyötä. Ennen sitä Ukrainasta, ennen sotaa, mulla oli aika vähän tietoa ja monet kysyvät, kun mä asuisin täällä, no miten Timošenko voi? Koska Ukraina on ollut kuitenkin Euroopan syrjissä nyt ehkä viime vuosisadan ja ei ollut paljon sukuyhteyksiä ja muuten ei ollut paljon ihmisten liikkumista siihen päin. Ja sen takia ei monet vielä edelleenkin kysyvät minulta, onko ukrainan kieli erilaista kuin venäjän kieli. Ei tämmöistä kysymystä tulee vaikka liettuan kielestä tai muista vaikka puolen kielestä, joka on Ukrainan naapurimaa. Meillä on ollut paljon yhtenäistä mentaliteettia, tämmöistä mentaliteettia, joka perustuu maatalouteen ja maaseudulla asumiseen, kuinka ehkä en mä tiedä, mutta se säilyy tähän asti. Kun mä käyn siellä töissä kesällä tai kun mä järjestän ja marjanpoimijoita ja mä keskustelen maaseudulla asuvien marjanviljelijöiden kanssa tai ylipäätään ihmisten kanssa, se muistuttaa mua tosi paljon mun kotiseutu Ukrainassa. Ja se ero vaikka Ruotsin kanssa, joka on enemmän urbaanimaa ja kehittynyt just niin kuin teollisuuden näkökulmasta enemmän kuin Suomi, niin mä luulen, että siitä se tuli mun päätös kokeilla Suomea ja ehkä niin kuin tulla tähän asumaan pysyvästikin.